23 minuuttia palaa pikaiselta hiihtelylomalta valmiina vatsanpohjaa kouraisevaan vaalikevääseen, joka alkaa käymään ylikierroksilla näillä näppäimillä. Sekoava maailman tapahtumahorisontin äärellä ovat Heikelä ja Koskelo. Kääriä kääräisi voiton viikonloppuna. Tämä ohjelma kääräisee, jos ei nyt miestä mattoon tai naista, se tuntuu olevan muotia Oulanlinnassa, niin joka tapauksessa ajateltiin puhua saamelaiskäräjien koistisesta, jonka meidän salaliittotyöryhmän mukaan aiheutti itse pääministeri Sanna Marin. Mennään siihen tuonnepana. Mitäs muuten, äijä oli Vietnamissa? Joo, mä kävin Vietnamissa lomailemassa tutustuvassa paikalliseen kommunismiin, mikä oli kyllä ilahduttavaa. Onko tuo punainen väri kommunismista johtuva? Kyllä, se on Vietnamin lipun värinen nenän pää, nimittäin kyllähän siellä aurinko tuppaa vaistelemaan. Mm? Mutta ennen kuin me lähdin, niin me puhuttiin siitä, että no, onko se nyt sitten kommunistinen. Enkä tiedä, onko se. Tavallaan niin kuin Suomi on enemmän kommunistinen joissain asioissa. Mutta kyllä siellä on sellaisia piirteitä, jotka ehkä on tunnistettavia, kuten se, että armeija on maan suurin firma. Eli heillä on niin kuin telekommunikaatio ja rakennusbisnekset, kaikki tollaiset hallussa. Ja kuulostaa amerikkalaiselta. No joo, tavallaan, tai ehkä iranilaiselta suorastaan. Ja siellä on niin kuin eriväriset rekisterikilvet niin kuin eri tarkoituksia olevilla autoilla. Et sulla on niin kuin tavisrekkarikilvet. Sitten jos sä ajat niin kuin ammatikseksi vaikka taksi, niin sitten sulla on yhdenväriset. Ja sitten jos sulla on punaiset, niin ne on armeijan kilvet. Ja silloin poliisi ei saa pysäyttää sua. Access all areas. Joo, eli silloin olet lain yläpuolella. Jonkun pitää aina olla lain yläpuolella silloin, kun on kommunistinen yhteiskunta. Vietnamissa se on sitten armeija. Mutta sikäli siis niin yrittelijästä väkeä ei ole missään kuin Vietnamissa. Eli ihmiset on istumassa muovi tuollaisilla palleilla kadunkulmassa paistelemassa nuudelia menemään tai nuudelikeittoa valmistamassa, mikä on niin kuin äärimmäisen yksityisyrittelijästä. Ja sitten vietnamilaiset puhuu rahasta koko ajan. Niiden kulttuuriin kuuluu se, että voi puhua hyvin suoraankin siitä, että 6 päivää viikossa tehdään rahaa, jotta voisi vähän vaurastua, että sitten voi tuhlaa sitä rahaa, mutta ensin pitää tienata sitä rahaa ja rahaa pitäisi olla kyllä enemmän ja se on ihan makea meininki. Makea meininki, kuulostaa tosi rennolta. Mä oon ymmärtänyt siis Aasiassa, Kaakkois-Aasiassa noin niin kuin ylipäänsä, niin esimerkiksi lahjaksi sä voit kysyä, että no mitä helvettiä mun pitäisi nyt viedä, kun ei mitään, niin parasta, mitä voit antaa, on raha. Eli siis et vielä joku seteli jollekin, että hei, onneksi ok, niin kaikki on liaskois. Mitähän siinä leninismin punaisessa kirjassa puhuttiin rahan antamisesta lahjaksi? Oliko se nyt sellainen asia, mikä edistää tätä työväen vallankumousta vai onko se sitten sitä kapitalismia? Vähän vaikea sanoa. No tuosta kärjestä pitää mainita. Hieno voitto. Kyllä. Huikea show. Ja oli muuten niin kuin ikään kuin suomalaisen perustekemisen tason ylittävä koko siis se lähetys. Joo. Iso showta kaiken kaikkiaan nyt kansanossa barrikaadeille, koska Samu Haberilla juontaja esitti mun mielestä aika niin kuin energisen shown ja tuollaisen roolin vaihtaminen juontajasta yhtäkkiä artistiksi ja toisinpäin taas, niin se ei ole helppo juttu, mutta siellähän laulettiin, että syökää sieniä. Joo. Ja se ei jumalauta maistu niille, jotka ei metsällä käy. Kyllä, korvasienet ja kanttarellit ovat vaarallisia asioita. Ehkä myös kärpäsienet. Sitten hän oli hame päällä, se suututti osan ainakin Twitterissä. Nyt hame oli päällä, se oli vissiin liikaa. Joo. Mutta ikävä uutinen on se, että vaikka Kääriä vetäisi helvetin hienon shown ja biisi on kova, niin en sitten tiedä. Onko se mitään voiton mahdollisuuksia? No mun mielestä alkuhan on Rammsteinia, väliosa on JVG:tä ja loppuosa on generistä suomipop-hölinää. Ja sitten se loppu on vähän niin kuin siinä biisissä se, mikä sen sitten kaataa naamalleen, koska ihminen muistaa alun ja lopun, jos keskellä tapahtuu tai hämärää, sille mitä helvetin merkitystä. Täysin totta. Mm-hmm. Ja sitten voisi ajatella, että kun se on 3 eri biisiä yhdessä, niin sehän on niin kuin hyvä strategia kerää koko sarja. Mm-hmm. Jokaiselle jotain. Mutta ongelma on lähinnä se, että se aihepiiri on ehkä semmoinen sisäpiirin vitsi toi tietynlainen doghouse-kulttuuri. Niin ettei siinä nyt vaan kävisi sillä tavalla, että paketti on muuten loppuun asti viilattu.
erinomainen suoritus, mutta sitten se itse juju ei aukea. Mm. Kato, tuolla Etelä-Euroopassa, niin ei ne ymmärrä sitä, kun niin, shottilaiset... Niin, niin kuin Petri Nygård ja nauttinut äidinmaidossa samalla lailla kuin me. Hei, toivotetaan onnea. Tämä ei ollut jinksaus, tämä ei ollut 2-3 manaus. Mutta tämä seuraava saattaa olla. Mä nimittäin joudun näyttää sulle tästä ad hocina, kun sä otit tämän nyt puheeksi. Niin nopean pätkän tubesta siis... Kuule, mitäs tää? Jos saadaan tähän vielä soundit mukaan. Jos saatat ton tukkatyylin ja tän erittäin Rammsteinistavan. Joku irvileuka saattaisi sanoa, että tässä nyt ikävällä tavalla näyttäytyy vuoden vanhassa tai vuosi sitten julkaistussa YouTube-videossa, niin se, että no, ainakin vaikutteet. Oliko tämä on saksalainen, eikö ollut? Vissiin, mä en ihan varmaan. Vissiin Rammsteinikin keksivät, tai Rammstein keksi ehkä Rammstein, mutta ovat saksalaisia. Joo, ehkä tuossa oli nähtävissä jotain tällaista sukulaisuussuhdetta, vähintäänkin serkuksia ovat. Mutta joku pitää olla pioneeri, kehittää joku uusi läppä, ja sitten se, joka kerää kypsät hedelmät, niin se on yleensä eri tyyppi. Niinpä niin. Sä ymmärrät, että ajoitus on tärkeä, ja kuka ties Suomella ja Kärjällä on nyt hyvä ajoitus. Se saattaa olla, että se on juurikin tämä ensimmäisen pioneeriaallon jälkeen tuleva kääriä, joka kääräsee tästä nyt sitten yhteen pötköön kaiken menestyksen. Hei, ennen kuin mennään vielä tuohon Sanna Marinin hommiin, ja mä ehdotan saman tien, että huomenna tiistaina voitaisiin puhua siitä, kuinka suomalaisessa uimahallissa on tehty pornoa, homopornoa tarkemmin. Se on herkullinen aihe myös, mutta ehkä siihen huomenna. Mutta musiikilla tästä nopeasti. mä näytän sulle videon, jossa mun mielestä tapahtuu jotain ihmeellistä. Jos katsot tätä kaveria, miten hän soittaa. Juoden kahvia samalla. Miten, minkälaisia vaikutuksia tekee? No kyllä vanha rumpali on vähän hämmästyttää. Hän siis ei käytä haitsua laisinkaan. No itse asiassa käyttää, hän käyttää samalla kädellä virveliä haitsua. Ja myös vasurilla panee samaan aikaan palamaan. Ja... Joo. Tässä on nyt se ongelma, että kun jollain on enemmän lahjakkuutta kuin muilla, niin olisi vähintäänkin säädyllistä, että se kiellettäisiin. Asian pitäisi puuttua. Siinä vaiheessa joku se on nupullaan, niin pää poikki, koska onhan toi nyt ihan sietämätöntä katsoa, kun joku vetää noin suvereenisti, että on. Se voi syödä donitsia samalla, kun se soittaa niin kuin 10 kertaa paremmin kuin esimerkiksi minä. Ja tiedätkö, ketä vituttaa kaikista eniten maailmassa tämä? Def Leppard. Sano. Siis, muistatko, minkä numeron se teki siitä, että sille ei kuin yksi käsi? Joo. Se oli se bändi, jossa suosio salaisuus, että siellä oli yksi kaveri, joka oli yksi käsi. Se oli 80-luvulla. Niin siis, tämä on hirveä asia. Tietenkään ei saisi nauraa, mutta kun on musta humori tai minkä sä voit. Tämä Def Leppardin rumpali oli jonkun sortin auto-onnettomuudessa, jonka seurauksena häneltä katkaistiin toinen käsi. Ja sairaalassa hän kertoi haastattelussa myöhemmin, että hän oppi naputtamaan varpaillaan sillä lailla, että hän pystyy ihan hyvin tosiaan heittämään haitsuja ja symbaleita yhdellä kädellä ja sitten saa virvelin niin kuin toiseen jalkaan. Niin, siis hän on ihan pelle suhteessa tähän jätkään. Tämä jätkä olisi voinut kävellä sinne sairaalaan ja sanoa, että ampu tuokaa kumpi vaan käsi, että se on mulle ihan sama. Mutta mä vedän ainakin säälipisteet takaisin Def Leppardin rumpalilta. Mä ajattelin, että aika hyvin hän hyppii aitoja ollakseen yksijalkainen mies. Niin. Mutta tämä kaveri nyt osoitti, että sääliin ei ole varaa tässäkään asiassa. Ei, se on aivan turhaa. Mutta tällaisilla näin. Mennään itse asiaan, koska sitä nyt ihmiset ehkä tässä odottaa. Nyt tästä saamelaiskäräjälaista, niin eihän tajuta tästä sinänsä hölkäsen pöläystä. Me ei otettu yhteyttä kyllä sieltä pohjoisen suunnalta ja sanokaa, että käsitelkää tämä aihe. Mut ollaan saatu monta yhteenvetoa, jossa sitä on yritetty kertoa meille, että koska saamelaiskäräjät nyt on ikuisuuden vanha juttu sinänsä, että siis saamelaiskäräjät on ja toimii, ja se on eli, jonka tarkoitus on tietysti turvata saamelaisen kulttuurin niitä kipupisteitä. Joo, ja se laki on ollut voimissaan vuodesta 1995. 3 hallituskautta on nyt yritetty sitä uudistaa. Mm.
ei ole saatu hommaa maaliin, ja YK:n rotusyrjinnän poistamista käsittelevä komitea CERD on antanut ratkaisu, jossa on todettu Suomen rikkoneen kansainvälistä rotusyrjinnän poistamista koskevaa sopimusta. Eli se tapa, millä Suomen valtio on sotkeentunut saamelaisten päätäntään, niin on koettu jollain tavalla vääräksi. Mm. Eli varmaan uudistamistarvetta laissa toden totta onkin. Ja saamelaiset, ymmärtääkseni Euroopan ainoa alkuperäiskansa, eli puhutaan todella spesiaalista jutusta. Mm-hmm. Mutta lain uudistaminen sitten on ollut kohtuullisen vaikeaa. Aikaisemmin se, että kuka on saamelainen, tässä on kyse siis puhtaasti siitä, että kuka on saamelainen, kuka saa edustaa näillä käräjillä. Just niin. Niin on katsottu sitten vanhojen kirjausten perusteella, että jos suvussa on ollut perinteisiä saamelaisia ammatinharjoittajia, niin sitten ihminen on voitu nähdä saamelaiseksi ja jotenkin näin se on ratkaistu. No sitten ongelma on se, että Suomessa esimerkiksi poronhoito ei ole perinteisesti välttämättä tarkoittanut, että ihminen on saamelainen. Niin kuin Ruotsissa ja Norjassa vissiin se on enemmän. Tai kalastus. Niin. For that matter, joo. Mutta se on ollut ongelmallista. Tämä vanha tapa määritellä ei ole koettu riittäväksi. Ja sitten tässä uudessa versiossa olisi sitten painotettu tätä kieliperusteista määrittelyä. Koska geenitestien tekeminen, siinä olisi vähän semmoisia toisen maailmansodan Saksan soundia, vähän semmoista Rammstein-henkistä kaikua, niin siihen ei oikein viittitty lähteä, koska sehän olisi rotutieteilyä. Niin joo, ja sitten tähän... sit tämä kielihomma muutenkin. Siis, kun ymmärtääkseni Suomenkin alueella puhutaan kolmea eri saamen kielen versiota. Joo, koltta saa viinari saamista, onko se isoin on sitten se, onko se... Mikä se on? No älä kysy tuota, mutta siis mutta anyways, mulla on kaveri, joka on tehnyt esimerkiksi leffoja sillä lailla, että niitä on dupattu nyt eri saamen versioilla. Ja se ei ole ihan yksinkertaista se, koska sitten myös saamelaisten sisällä tässä on erilaisia painotuksia, että kuka on mitä ja kuka edustaa mitä. Joo, ne yhdethän tulee Venäjältä, niin sehän nyt on tietenkin aivan kelvotonta. Niin siis kielen avulla on yritetty lähteä rakentamaan tämmöistä uutta mallia, mutta siinä on sitten se ongelma, että saatettaisiin ilmeisesti tehdä kaksinkertainen vääryys niille esimerkiksi metsäsaamelaisille, joilta ensin on yritetty kitkeä sitä kieltä pois Voudin toimesta, onnistuttukin, ja sitten 2020-luvulla todetaan, että kun teidän suvussa ei ole näitä saamen kielen puhujia, niin te ette ole saamelaisia, get the fuck out of here. Niin se on sitten ollut mitä ilmeisemmin sellainen niin kuin asia, mistä sitten on jaksettu riidellä siellä aika paljonkin, ja mä ymmärrän sen ihan täysin. Et siis ehkä tämä on niin kuin kohtuullisen vaikea laki viedä läpi täällä etelässä, koska siinä on niin paljon ristiriitaisia intressejä ja sitten tässä woke-painotuksessa, mikä nyt on ollut nykyisen hallituksen politiikassa, niin on ehkä lähdetty rakentamaankin semmoisia vähän vaarallisen kuulosia ajatuksia siitä, että miten määritellään, että kuka on riittävän puhdas ollakseen saamelainen. Ja siis monet saamelaiset ovat itse kokeneet, että tämä nimenomaan tuottaa, kuka tiesi enemmän ongelmia, kuin ratkaisee tämä malli, millä sitä nyt on yritetty ratkaista, mutta onneksi olkoon Suomi, tämä kaadettiin juuri, tämä ei tule etenemään tämän hallituksen aikana. Ja mikä hirveintä, itse pääministeri Sanna Marin on tästä todella paskana, mutta jos kelataan hieman, että miten tämä kaikki tapahtuu, niin perustuslakivaliokunta, jossa tätä lakia on nyt sitten työnnetty kuin käärmettä pyssyyn, tapasi kello 8 alkaneessa möötissään toisensa, ja sitten hieman yllätyksenä jo siinä samassa palaverissa tai samassa kokoontumisessa äänestettiinkin tästä asiasta, että pitäisikö se viedä tuonne eduskunnan isoon saliin. Ja nyt pääosaa näyttelevät perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja demari Johanna Ojala-Niemelä sekä sitten perustuslakivaliokunnan varajäsen Merja Mäkisalo-Ropponen, myös demari. Mä en tiedä, onko tämä demareilla itse asiassa se, että pääsee tähän valiokuntapaikkaan, niin pitää olla tällainen hölmö kaksosainen sukunimi. Nyt sanon hölmöksi, puoli Suomea suuttuu, mutta kieltämättä. Joo, no niin, mutta sitten tapahtui siis sillä lailla, että Tuula Haatainen, joka on varsinainen jäsen tässä itse perustuslakivaliokunnassa, ja hän oli Eero Heinäluoman kanssa vetämässä jotain vaalipössiksiä tuolla Savon suunnalla. Oliko Tuula Väätäinen? Tuula Väätäinen, anteeksi, mitä mä sanoin? Haatainen. Fuck. No joka tapauksessa. No niin, varajäsen. Joo, sorry. Joo. Meni Tuula tsekasin. Mutta anyways, hän on se varsinainen jäsen. Ja nyt tämän Merja Mäkisalo-Ropposen oli määrä tuurata Tuulaa tässä keskustelussa. Ja kuinka ollakaan puheenjohtaja Ojala-Niemelä,
jostain kumman syystä oli antanut hänelle vähän virheellistä tietoa, että milloin varajäsenen olisi syytä olla paikalla, jos tämä äänestys sitten koittaa. Tämä oli kovin hämmästyttävää. Mm. Jos peruutetaan vielä puolaskelta taaksepäin, niin hallituksen sisällähän tässä on ollut vähän riitaa tässäkin asiassa. Mm. Mutta vihreät ja vasemmistoliitto ja RKP on kovasti ajaneet tätä, ja SDP. Eli SDP on seissyt tämän takana. No keskusta on sitten vastustanut. Tässä on niin kuin tämä hallituksen pössis. Kyllä. Ja sitten kun tämä nyt kaatui, niin sitten Twitterissä on sanottu, että kokoomuksen syy. Ja oikeasti puolueettomat linssit asetettuna nenän päälle, niin mä en ihan niin kuin tiedä, että onko tämä nyt kokoomuksen paha, vai olisiko tämä enemmänkin hallituksen itse sössimään. Mutta siis asetelma oli se, että jotta tämä mietintö voisi edetä äänestykseen suuressa istuntosalissa, niin Demarin olisi pitänyt olla paikalla antamassa äänensä, mutta näin ei kuitenkaan käynyt. Joo, katos kun... Tässä nyt kummallista on siis se, että tosiaan Demari-puheenjohtaja itse antaa virheellistä tietoa. Tätä on nyt sitten selitelty sillä, että en ymmärtänyt, että tämä eskaloituu äänestykseksi näin nopeasti. Ja, hänellä oli siis sanottu, että sun katsisi olla paikalla kello X, kunnes sitten kävi ilmi, että siellä tätä varajäsentä tuurannut toinen varajäsen nimeltään Markus Lohi. Arvaatko, mitä puoluetta hän edusti? Hän edustaa Kepua, joka halusi kaataa tämän lain. Mm. Ja ilmeisesti demarit olivat olleet aloitteellisia kutsuessaan juuri hänet äänestämään. Siellähän oli varajäsenänä muun muassa eräs Iiris Suomela, joka pikkasen saamme päissään olisi ehkä äänestänyt toisin. Ja hänkin edusti hallitusta, eli aivan yhtä hyvin demarit olisivat voineet pyytää tilalle vaikka Iiris Suomela, mutta eivät pyytäneet. Ei. Otettiin Markus Lohi sisään pääovista, ja sen jälkeen kaikkien yllätykseksi, niin ikään puheenjohtajana, joka pitäisi kuitenkin sit tietää näiden myöttien sisältöä jossain määrin, niin jumalauta, se menikin äänestyksen puolelle ja 9-7 äänin, eli käytännössä nyt tällä Markus Lohen äänellä, niin päätettiin, että lakialoitetta ei viedä eteenpäin. Mitä ihmettä tässä nyt oikein tapahtui? Me voidaan vaan puhua siitä, miltä tämä vaikuttaa. Totta kai. Mutta meistä vähän vaikuttaa siltä, että SDP sabotoi itse ajamansa saamelaiskäräjälain harhauttamalla omaa kansanedustajansa. Eli demarit huijasivat vihreitä ja vasemmistoliittoa, jotka on varmaan tosi iloisia tästä. Niin. Ja tämä on junailtu jollain tavalla kabineteissa. Eli varajäsenetkään eivät ehtineet millään paikalle äänestykseen, joten tilalle tuli sitten demarin puheenjohtajan aloitteesta lakia vastustava kepulainen, jonka ääni esti mietinnön etenemisen. Ja politiikastaan sanotaan kaikenlaista. Kaikki on varmasti totta. No nyt niin, mikä sun oma arvaus, kuinka korkealle tämä menee demareiden rakenteissa? Eli kuka, jos tämä meidän salaliittoteoria siitä, että tässä olisi tarkoituksenmukaisesti annettu väärää tietoa varajäsenelle ja kuitenkin toinen varajäsen siitä oli paikalla, niin kuka nämä käskyt jakaa? Lähdetään siitä liikkeelle, että perustuslakivaliokunta on ymmärtääkseni ihan niitä tärkeimpiä eduskunnan valiokuntia. Ja se, kuka sinne laitetaan puheenjohtajaksi, niin nauttii suurta luottamusta puolueen sisällä. Eli tämä Johanna Ojala-Niemelä on takuulla oikea nainen paikalla. Olisiko perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja, joka istuu yhdellä parlamentin tärkeimmistä palleista, niin tehnyt tällaisen oman maalin huolimattomuuttaan tai toistaitoisuuttaan? Tämä on se kysymys, mikä on ehkäpä syytä esittää. Vai olisiko kuitenkin niin, että käsky tehdä taktinen oma maali annettiin ylempää? Se on mahdollista. Ja sitten otetaan vielä huomioon, että eduskunnan oman oppaan mukaan äänestyksiä tulisi välttää ehdottomasti silloin, kun valiokunnassa ei ole paikalla niin sanottu normimiehitys. Et jos se menee kovinkin varajäseniseksi, niin oman oppaan eduskunnan protokollan mukaan, niin silloin pitäisi ikään kuin välttyä äänestämästä. Okei, nyt tässä tullaan sitten siihen, että tämä vaalikausi tai tämä hallintokausi on lopuillaan, eli jos ei se nyt olisi mennyt, niin sitten se ei olisi enää kerennyt ison salin kautta ja laki menee niin kuin nyt sitten väistämättä seuraava hallituksen syliin. Niin, eli siirrettiin taas eteenpäin. Käytännössä tehtiin
tarkoituksella päätös, joka knekkaa sen taas eteenpäin pöydällä. Mm-hmm. Meidän kansanedustaja Merja Mäkisalo-Ropponen, siis tämä varajäsen, niin kommentoi asiaa, mutta hänellä on niin kuin, tietenkin kieli keskellä suuta sen takia, että aivan kuten puheenjohtaja Johanna Ojala-Niemelä, niin hän kuitenkin pelaa joukkueessa nimeltä sosiaalidemokraatit. Joo. Mutta yritetäänpä kuulostella vähän rivien välistä, että mitä tässä olisi, niin kuin, olisiko tässä jotain. Hän on kommentoinut näin, että olin ilmoittanut pääseväni kokoukseen 9:00. Puheenjohtaja ilmoitti, että tarvitaan vasta 10:00. Olin varautunut menemään 10:00, mutta sitten sain viestin, että kokous loppuukin aiemmin, eikä tarvitse tulla. Miksi sain väärät ohjeet? Siitä en osaa sanoa, hän mm-hmm. viestittää. Joo. Eli hänkin on hieman hämmästynyt. Muut hallituskumppanit, kuten RKP ja vihreät ja vasemmisto, ovat raivoissaan. Tästä on nyt lehdistön mukaan ilmiriita hallituksesta. Mä en osaa enää laskea, kuinka monessa ilmiriita hallituksesta on, mutta näyttää, että on ollut tässä 4 vuoden aikana aika monta. Mikään ei tätä hallitusta kaada. Mutta sanotaan se suoraan, siis tällaisen tämän tason suhmuroinnin tulee joko johtaa siihen, että puheenjohtaja ei enää nauti omiensa luottamusta. Jos hän möhlii näin ison asian, niin voi olla, että hänet korvataan hyvin nopeasti ja siirretään farmiliigaa niin sanotusti penkille. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että käsky on tullut ylempää ja tällä on puolueen johdon siunaus. Silloin kaikki tiet tuntuisivat osattavan Rooman suuntaan, eli Sanna Mariniin. Ja nyt mä haluaisin Jussi sunkaan keskustella siitä, että jos tämä pitää paikkansa, että tämä on Marinin mahtikäsky, missä näytetään finkkua hallituskumppaneille ja kustaan saamelaisten muroihin. Niin minkälainen luonnetodistus tämä on pääministerimme kyvystä tehdä aika häikäilemättömiä päätöksiä? En mä usko ollenkaan tuohon, jos katsotaan tästä Uuden Suomen juttua. Sanna Marin kohulain kaatumisesta ykkösaamussa. Olen erittäin surullinen, ettei Suomen räikeä oikeuskysymystä saatu vietyä eteenpäin. Hän on siis hyvin järkyttynyt. On ja surullinen siitä. En mä tiedä, mulle tulee mieleen tästä House of Cards. Ja okei, onhan, kyllähän me nyt tiedetään, ne poliitikot, siis nehän on sellaisia, että korkiruvin takaa ei näe kuin korvat, koska se selkäranka on niin kimurantti. Siis tämähän kuuluu tähän poliittiseen peliin, mutta onhan tämä niinku House of Cards matskua, missä mennään sillä lailla, että hei, mä tuen sua aina, okei, waste him. Kyllä. Ja sen jälkeen ollaan silleen, että kun äijä on kaatunut, niin mä oon tälle, ai vitsi. Arto, mä oon niin todella pahoillani, että näin kävi. Paitsi mä voin ottaa tämän duunin vastaan. Ja sit voi niinku, vaikka vääntää itkun sen päälle siitä, että kuinka pahalta tuntuu, kun tällainen ihmisoikeuskysymys ei saadakaan ratkaistua. Siis tämä on niinku hämmentävää. On puhuttu aikaisemminkin, että toisaalta ihailen tällaista taitoa pelata tuollaista peliä. Tuolla tavalla toisaalta tosi jotain, mikä kauhistuttaa mua. Kyllä, siis pitää respektata, vähän niin kuin James Bond-leffan pahista, niin sitähän on syytä, se jollain tavalla kiehtoo loputtomiin tämä, mutta tämän tyyppinen selkäranka, niin omassa elämässäni niin pysyisin kaukana tämän tyyppisistä ihmisistä. Jos mietit tätä vallankäyttöä, niin hän sai puheenjohtaja Ojala-Niemelä näyttämään hölmöltä. Ja hän ajoi panssarivaunulla tämän Merja Mäkisalo-Ropposen yli. Niin siinä on jo 2 ruumista ja molemmat on omassa puolueessa. No mutta siis, totta kai, tärkeää, että sana näyttää hyvältä. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.